Tervetuloa seuraamaan Mikkosten maailman jouluspesiaalia. Tänään luvassa on ensin tätä. Ja sitten tulee vielä tätä. Ja sitten tätä. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Siinäpä teille joulumieltä kerrakseen. Lähdetään hakemaan Elinan kanssa kohta joulukuusia. Käydään hakemassa ensin tuosta avain, kun saatiin pakukympiltä pakettiauto, että sinne mahtuu meidän kuuset. Huomenta päivää. Ihana kun tulit. Vaihdetaan paikkaa. Minä kalkkyleeraan meidät tonne. Niin jatka sä tästä. No niin. Retki alkaa. Paku, nosta jalka. No niin. Nyt me mennään valkkaan meille kuuset. Eli niin, kato, eikö se ole ihanan näköistä? Tuolla on tosi paljon tommosia aivan kertakaikkisen herttaisia kuusia. Mennäänkö katsomaan? Mennään katsomaan, joo. No niin, mitäs oot viime aikoina puuhastellut? No kuule, meillä oli semmonen juttu, että oltiin minä ja Alanian Terhi Meijun luona katsomassa se Meijun vain elämää jakso. Mähän on tuo liilapää. Ihan sä muuten oot, joo. Mä oon siis ollut tuolla. Nythän niin kun mä hokasin, että tuossa on jotain tuttua. On se kyllä aika paljon sunkin näköinen. Mä katson nyt ihan samat tukat meilläkin jotenkin. Joo. Ollaan nyt vähän samiksia. Me ollaan vähän samiksia, ei sillä mihinkään pääse. Että paitsi että oli tukka, oli sama, niin meillä oli vielä asukin sama. Eerikalla on nyt samanlainen kuin meillä. Tää on niinku tämmönen rikkaan naisen asu. Kultakaksoset. Joo, oltiin kultakaksoset ja Tekstiilikaksoset pisti bileet pystyyn. Meillä on jotenkin joku yhteiset aivopiirit. yhteiset aivopiirit. Se on ihan käsittämätön. Näitä on ihan niin kuin itsensä kattos. Ihan kun juttelisi itsensä kanssa. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Happy ending on aina hyvä. Niin on, niin on. Oot kauhea! Happy ending. Eli laitetaan tää keppi tänne selän taakse. Sitten oli niin hauska, kun Meiju piti niille semmoisen keppijumpan. Ai. Mikko Alatalo siellä joutui pitelemään housuistaan kiinni. Kato Mikko! Nyt tippuu housut. Hei, mun on pakko päästä nyt vetää. Nyt kuulkaa yksi seko. Ai. Ihan mieletön yllätys Meijulla sen, kun tuli tää Digiloo Digilei. Per Richard Lewis. Herreis! Ei ole todellista. Sieltä ne tulee! Tuli kyllä niin mielettömät fiilikset, kun mentiin suoraan 80-luvulle. Hyvä biisi. Edelleen toimii. Joo. Semmoista jammailtiin 80-luvun tyyli. Terhi näytti meille Digilei. Joo, muistan. Mä nauratti tää kun tiputanssi, niin nää kädet. Joo, ne oli näin, mutta tää jalka oli tärkeä. Olipa hauskaa. Mitä teille tapahtuu? Tietenkin sokerina pohjalla, Pete Parkkonen. Voi Peteä. Meiju on tuntenut Peten jo ihan 2-vuotiaasta asti se on istunut mun sylissä. Äiti pikku puriainen. Semmonen niin lutunen olet, että... Se on niinku suomalaista kansallisomaisuutta on toi Meiju ääni. Se on muuten totta. Toi oli hyvin sanottu. Hei Brody, meidän pitäisi tehdä se joulubängeri Fajan kanssa. Meillä on ollut pitkään Brodin kanssa unelmana ja toiveena, että pääsis levyttää jonkun biisin Fajan kanssa. Pitäisi tässä alkaa miettiä, että mikä se biisi on, mikä me lauletaan. Pojat sieltä vähän kuuntelivat ja miettivät, että mikä olisi semmonen heidän suuhun sopiva. Pakko lähteä viimein.
Niin, naisseuraa saivat sinne. Tulispa se mullekin noin helposti. Ollaan me nyt yhdessä ennenkin tehty Nykäsestä, kun tehtiin tää dokkari, niin siinähän laulettiin tää Vaan mäkin mies voi tietää. Se on kuulkaa semmoinen juttu, moni meistä on lassujen tuttu, mutta kuka muu voisi edes haavistaa sitä tunnetta mahtavaa. Ei voi kauhean moni sanoa, että on näytellyt Matti Nykästä ja meikä voi sen sanoa, että mä oon näytellyt nuorta Matti Nykästä ja se on kyllä suuri kunnia. Sä olit muuten siellä Paku Kympillä. Nyt mä vuokraan Pakun kauppakeskuskaaresta. Onko tää näin easy? Tää on helppoa. Siis sehän oli sitähän oli helvetin hauska tehdä kyllä. Mä muistan vaan, että oli niin saatanan kuuma kesä. Ja sit kun mulla oli silloin vielä se termis, sit kun se oli täynnä lakkaa ja mä hikoilen siellä. Et kuitenkaan vetänyt lakkaa. Helsinki, Espoo, Vantaa, Paku Kympillä. Helsinki, Espoo, Vantaa, Paku Kympillä. Eikä se toimialue siinä. Helsinki, Espoo, Vantaa, Paku Kympillä. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Sitten he päätyivät tähän Vuoden vaan joulua saan odottaa. Mä voitais kysyä tuolta Makilta muuten. Niinpä. Miksipä ei Maki kolehmainen, koska Matiashan on tehnyt yhden levyllisen musiikkia Makin kanssa. Matiakselta tuli sellainen biisi kuin Dissaa. Mä kyllä muistan pikkupoikana, kun oon jo siellä studiolla aika paljon laulellut ja Elämä lapselle -konsertissa oli ensimmäinen keikka meikällä. Kyllä siinä meinas tulla niinku kakit housuun. Niinku. Oisinkin paskantanut housuus siellä, niin siihen olisikin saatu hyvä show sinne. Jännitti kyllä niin pirusti, mutta sit kun sinne lavalle meni ja kaikki on silleen Mikä nyt ihan tolleen ollut, että vaan liioittelis vähän. No oli. Täällä on mun tanssitytöt. Mulla oli kuule tanssityttöjä siellä ja kaikkea niinku hierontaa löytyi. Jos siellä on nyt jotain hierontahommia harrastettu, toi kuulostaa enemmän nyt kyllä lapsen seksuaaliselta hyväksikäytöltä toi sun kertomana toi No asia. niin, mutta mistä sä tiedät, että minkä ikäinen naisoletettu mä oon? Ei oo mitään naisoletettuja. No Jos sä tuotat joku kolmannen sukusolun, niin sit sä oot ehkä kyllä jotain muuta. Sulla on yksi kromosomi liian vähän. Täällä on runsauden pula. Mistä me tiedetään, mikä kuusi on hyvä? Niin. Meille. Meille Niin. ja teille. Niin. Hän sanoi, että noin mitkä on merkattu punaisille, niitä ei saa ottaa. Okei. Mutta kaikki muut on available. Siis nämä kaikki, No munkin mielestä ne näyttää pitääkö niin me kuin mennä kaikki. tonne? Pitää. Tuliko uikkarit mukaan? Tässä on joki välissä. Tuliko uikkari? Mut minkä näistä nyt otat sitten? No en minä tiedä. Toi on ihana, Niin on. mutta kato tonne taakse, kato. Miten paljon täällä on kuusia? Niin kuin tossakin on mun mielestä kiva toi. Niin toi, mutta siis eihän toi mahu mihinkään kotiin. Ei, mutta jos se katkaisee puolesta välistä, niin Mut katkaiseeko ne? täällä on hei yksi. Otetaanko se? Toi olisi kiva. Otetaan se. Joo, otetaan toi. Joo. Tarvitte sitten apua täällä. Oliko tää sellainen kuusi, mitä? No tää. Tässä näin. Se lähtee mukaan. No siinähän onkin. Siinä on mittaakin aika hyvin. Kato, kun mä oon 1,95 m, niin siitä tulee ihan hyvin. Ja vedetäänkö me se nurin nyt? Puu kaatuu! No niin. Kato näin. Siinähän olisi sitten. Sehän meni Vedetään näppärästi, herranjestas. Kävin opsaa. Tää puhuttelee mua. Joo. Ai se puhuttelee. Tää No sit saatat sen, Niin. jos se puhuttelee. Olisiko siinä sellainen? Joo. Laitetaan tosta poikki noin. Noin. Naps. Siinä on vähän pienempi kuusi, mutta Eikö se on just hyvä? Söpö. Me tarvitaan söpöyttä elämään. Niin kuin me ollaan niin söpöjä itsekin. kuusi on tosiaan aina hyvä näin päin, niin se Joo. latva on aika herkkä osa. Okei, Että sen niin takia, että- ettei latva mene poikki sitten. Niin Joo. On kyllä ihanan näköistä, kun noin menee. Ja sitten on kyllä niin kuin jotenkin Ihan kauhean mieletön. viehättävä paikka. On. Ja ystävällinen henkilökunta. Joo. On tosi Ihania kiva. oli. Söpö.
Söpö mies. On, söpö Voiko miehestä sanoa söpö? Voi. No, on. Me voidaan. Joo. Mehän voidaan sanoa mitä koska me mä halutaan. voin. Niin. Koska Nyt ollaan tutuissa mestoissa vuosien varrelta täällä Maki Kolehmaisen studiolla ja mulla on tässä vieressä vanha tuttu Toivo. Ja tänään Mikkosen perhe on kunnostautunut tänne studiolle tulemaan ja tänään tehdään vähän duettoa isä Mikkosen kanssa. Ja voispi olla, että tässä äiti Mikkosen silmänurkka kostuu. No sit sä saat kyllä mennä tuonne käytävään, koska mä en pysty keskittymään muuten tohon hommaan. Enhän mä nyt tuo sinne sun koppiin tulla. Joo, ei, mut siis siitä, jos mä näen sut tästä sitten. vähän tietenkin pelottaa pitkä tauon jälkeen tulee. Kumpis menee koppiin ensin? En muista noita sanoja. No sit se varmaan joudun minä menemään sinne ensimmäiseksi, koska minä muistan ne kaikki sanat toisin kuin hän. Taas soi kirkkaana vuoro, on valkeuden vuoro ja juhla. No niin, nyt mä sanoin vuoro 2 kertaa, kun piti sanoa kuoro. Soitapas mulle kerran se niin, että mä en laula, niin mä yritän katsoa, että mikä se sana on, että onko se niinku lempii vai hempii. Kyllä se on lempii. Joo, siinä on se L. Joo. Lempii rauhaa sen piiri. Joo, yes. Sana ei ole lempii eikä hempii, vaan henkii rauhaa sen piiri. Henkii, joo. Totta. Vedetään uusiksi se. Nyt me joudutaan koko paska vetää uusiksi, mutta ei se haittaa. Show must go on. You're the one for me, the way you make me feel. Vähän Michael Jackson. No niin, menkää nyt jo asiaan. Sä imitoit Makia. Taas soi kirkkaana vuoro, on vaikeuden vuoro ja juhlava. Matias, se on valkeuden, ei vaikeuden. Joo, sori. Broidilla on hemmetin hyvä muisti ja sit meikä on taas se, joka ei muista mitään niin sanotusti. Että kyllä välillä tulee riitaa, niin kuin, että et sä muka muista. No en muista ja sit pitää alkaa. Henkii rauhaa sen piiri, kun ilmoille piiri on Piiri. juhlava maa. Ei ilmoille piiri, vaan... Joo, vittu, se oli vahinko. Älä nyt siellä koko ajan nussi pilkkua. Siivotkaa suunne. Risuja se joulupukki sieltä tuo taas tänä vuonnakin. Miten niin taas? No, Se on purkissa. On 19V ja elän edelleen mun mutsin nurkissa. Yeah. Nyt te kaikki jonnet, jotka siellä kommenteissa väititte, että mä oon muka pelkän autotunen tuotos, niin tässä teille. Täällä mä laulan joululauluja. autotune on niin ysäriä muutenkin, että ne, jotka siitä puhuu, ei tiedä edes, mistä ne puhuu. Kiitoksia Toivo. Isä! No niin, nyt me ollaan täällä Tuusulassa. Täällä on Puustelli joulumarkkinat, eli täällä on ollut paljon näyttelijäasettajia ja tämmöisiä ihania käsityöläisiä myymässä kaikkea kivaa. Mun on Sari ihan pakko kertoa. Siis arvaa, kun mun tuli mieleen, meillä oli 2 vuotta sitten jouluna, tai siinä joulua edeltävänä aikana, niin me tehtiin Seiskalle semmoinen juttu, että mä tein kaikki jouluruuat. No nyt tässä tapahtuu semmoinen juttu, että niin me tehdään Seiskalle joulukuvausta. Eli mä teen jouluruokia. Piti katsoa nopea vaan, että ketkä on koodaillut, mutta tytöt ei ollut vielä koodannut. Milloinkaan ne koodaa? Kohta oikeesti mä vedän itkupotkuraivarit. Voiko tämmöisiä elintarvikkeisiin laittaa? Miksi ei voisi? Näin vaan laittaa. Kuinka kävikään? Mikael pärähtää ovesta sisään kesken kuvauksien ystävänsä Hakimin kanssa. Moi kulta. Moi. Tämmönen homma. Joo, kohta pääset aterioimaan. Meillä ei Mikaelin kanssa ole ollut sellaista päivää, jolloin ei olisi jotain riitaa. Ei oo meilläkään päivää, milloin me ei riitä. Joo, sä viimeksi eilen meinasit tappaa mut. Tiedätkö, ne alkaa puhua jotain naisjuttujaan siellä ja... Oli tosiaan tuossa yhden Mimmin kanssa kerran ollut jotain juttua, niin mä luulin, mutta se paljastuikin sitten platoniseksi se homma. Mikkosilla on kantava ääni ja meidän
Mikaelilla varsinkin. Sitten siinä kävi silleen, että mä annoin hänelle hyvästiksi pusun poskelle. Eikö se ole ihanat joulukintaat? Mä jouduin tekemään kaikkeni, että mä saisin niinku toimittajan ja valokuvaajan huomion niinku siihen, mitä me tehdään ja minuun. Niin, eli siis haluatko sä Henrik vielä niinku... No, ei siinä mitään, mutta sitten tosiaan siitä kuukautta myöhemmin oli tää juttu, että hän oli mennyt mun entiselle ihastukselle niin laittaa sitten viestiä, että joo, että Mikael haluu panna sua. No sit mä olin niinku silleen, että anteeksi, mitä helvettiä? Ja nyt sä jätkä saat turpaa. Sit kato seuraavana aamuna se Mimmi oli vaan sit vastannut Hakimille, että joo, että voi, että en voi, kun en oo pettäjänaisia. Kauhean kun täällä yrittää niinku kauheasti, että mä siivoon samalla ja sitten... Multa meinas mennä taas kerran juomat väärään kurkkuun, koska mulla on täys nollatoleranssi sille, että varattuihin naisiin ei kosketa. No, Eikä miehiin. niin sit hän oli niinku silleen, että siis vähän yritin väistää, että osuisi ainakin poskelle. Sit mä olin niinku silleen, että anteeksi, yritit väistää. Että ensinnäkin A, mä en yrittänyt sua suulle pussata. B, se on ihan se ja sama, että onko se poskelle vai suulle. Jos on jotain juttua, niin silloin on nollatoleranssi. Mikä ihme siinä on, että kun valokuva otetaan, niin aina ei voi hengittää. Eikä tässä vielä kaikki. Mulla oli tää koko kevät ollut ihan hirveetä naisdraamaa useammankin muijan kanssa. Sanoit sä useamman? No ei, no siis... Mä yritän kauheasti kolistella ja olla niinku, ai kynttilä, valoa. Missäs mulla on tulitikut? Sinä ansaitset kultaa. Mä en vittuu se sillanpää juttujes kanssa. Tai mä teen samalla tavalla kuin sille se sillanpää seksihierojalle tunge hodari sinne. Tällaista ollaan taas mainostoimistopoikkeuksessa. Ja tällä kertaa kuvataan musavideo Vuoden saan joulua odottaa. Vuoden vaan saan joulua odottaa. Ja tosta hyvästä tiedät sä mitä? No. Kun sä sanoit väärin, niin älä nyt Tiedätkö? Ei, se menee rikki kohta koko lätsä. Tollain kun sä laitoit, niin sä oot ihan kuin Afrikan tähdessä se niin, kolonialismisimulaattorissa, niin. Sitten tosiaan lähdettiin tekemään sitten musavideoa ja... Let's get the fuck out of here! Hei, Matias, hei, istu tonne ja sitten... Siis kuka vittu tää känninen cowboy on täällä? Eiks mitään skulaskeita? Pojat yhtäkkiä taannehtuivat 3-4-vuotiaan tasolle. Jotta me päästään nyt ihan itse asiaan, niin ole ystävällinen, Nyt saatana halpa cowboy tonne. Kuule, menepäs esiintymään sinne. Nyt sinne. Pyydän valmiiksi jo katselijoilta anteeksi. Olen tullut suoraan töistä ja Mikael nyt muuten vaan on vammainen. Ja sä olet tullut suoraan töistä kenkää saaneena, koska sulla on työttömän paita päällä. Joo. Hei. Mulla on klamydia. Ei herra Jumala. Ystävänsä lapsien, katso minun pienehen. Täytyy sanoa, että meno ja meininki oli kyllä niin kuin ennenkuulumatonta ja näkemätöntä. Että... Nyt se hattu vittuu siitä. Hei! Nyt perhana sentään mä kohta. Tää on niinku olevinaan joku joulujakso. Nyt ei kiroilla. Ai vittu! Hei! Stetsoni tänne. Ja nosta ne pöksyt, herra jestas sentään. Mä en oo sulle tilivelvollinen. Et ryhti kanssa ylös, et ei olla kuin semmonen mätisäkki sinne vuoden vaan. Minä oon Jukka Pohjanmaalta ja minua ei kiinnosta mitään. No niin. Tätä tää on 2 ADHD-nuoren kanssa, että... Vuoden vaan joulua saan odottaa. Hankin syttyisen loiste, ei milloinkaan toisten, niin säihkyen hohtaa ne voi. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Se meni hienosti. Ilmeisesti muistit kunnioittaa isäs, kun sulla on sama bandana kaulassa kuin isilläkin. Mulla on niitä 2. Mä oon kuullut, että kun on punainen, se on vähän niinku värikoodi jollekin. No niin, värikoodit. Otetaan uudestaan vielä. Meininki oli siinä kuvausten välissä aika kovaa, että ei lahjaa. No niin, otetaan seuraava otto ja laitetaan nyt se oikein biisi siis myöskin pyöriin.
Se alkoi olla niin hulvatonta se meno, että siellä tuli sitten vähän niin kuin jäsenten välistä. Vähän saattoi mennä pieneksi painiksi, mutta Nyt helvet! Hei jumalauta! Hei! Ei, mikäs juttu tää nyt taas oli? No niin, toisen hikiset jalat. No niin, ja kohta repee tääkin pusero, kun se edellinenkin repesi jo. Hei, onko ihan paskaa, kun sulla on tommonen työtön. Ei hän ole työtön. No niin, no mut miksi se Minä olen ostanut tämän Matiakselle joululahjaksi. ostit sille joululahjaksi tietämättä työttömän virkapuvun? Joo, no en tiedä. Jos mua joskus hoitanut lääkäri näkee tän, tarvin rauhoittavia nyt heti. äiti varmaan taas miettii, että miten sitä on tullut 19 ja 20 vuotta sitten tehtyä, mutta Ja mä yritän siellä hirveästi niin kuin kokkailla ja laittaa kaiken maailman joululaatikot. Ja samaan aikaan nämä kundit on siellä niin kuin selittää omia naisseikkailuja. Ja Mitä helvetin idea. Tässä on tämmönen wannabe rockistara, jolla on vielä helvetin monen patti naamassa, niin selittämässä jostain sekavista naisjutuista, että miten sillä ylipäätään edes on semmosia, mistä kertoo. Niin ja sit silloin lihava veli, jolla on joskus ollut joku biisi kuulemma. siellä väännettiin sitten siitä myöskin, että Hakim oli järjestänyt Mikaelille sokkotreffit. Mä vaan katon Hakimia silleen orvon näköisenä, että don't leave me alone with this girl. Ja sit Hakim vaan toteaa mulle kylmävillesti, Mikael, muista ehkäisy. Tää on vähän niinku olisi jakomielitautinen ammatikseen, että siis toinen puoli musta sanoo niinku, että minut on paritettu, on tapahtunut paritusrikos. Sitten toinen puoli on tässä mukana ihan vapaasta tahdosta. Laita vittu se mun hattu. No mitäs muuta sinne Turkuun kuuluu? Sitten se melskaaminen siellä huoneessa alkoi käydä vaan kovemmaksi ja kovemmaksi. Ja sitten siinä oli vielä käynyt silleen, että kun mä tuun sieltä kotiin, ensinnäkin hirveästi katon, ettei mulla ole huulipunaa missään. Tai päädytte vaihtamaan sylkeä kahdestaan. Seksistinen paska. Minun tietääkseni molemmilla miehillä sekä että naisilla on sylkeä. Etkö sä näe tässä asiassa oikeasti mitään muuta kuin sen limakalvokontaktin? Meillä on siellä toimittaja, meillä on valokuvaaja, että mitähän ne niinku tästäkin taas tuumaa, että sun ei ehkä tämän jälkeen tee mieli kutsua niinku ketään teille himaa, että Hakimkin on siinä tuohtuu, että joo, että Sinä jaksat häiritä minun työpäiviäni sillä, että sulle ei mikään onnistu, naiset ovat perseestä ja sinä olet vitun tyhmä. Mä oon sitten vähän niinku tyypillinen suomalainen poliitikko, että päätöksentekoprosessit kestää pitkään ja mitään ei saada aikaiseksi. Ja puhut paska. Niin. Oi vittu, miksi mä oon tutustunut tähän jätkään? sitten ne alkaa painia olohuoneessa ja jaha, hei. Riittää. nyt jannut. Gallerilla varmaan leviää kohta huhu, että sinne ei kyllä kannata mennä, että siellä on aivan päätöntä porukkaa. Viimeistään jouluna saa piparia. Tän siitä sai, kun muutettiin Maltakaupunkiin. No mut koitan nyt jaksaa niitä sun poikies kanssa. Koitan. Vieläkö täällä pääsis ajelulle? Hei, tuleeko joulupukki mun kanssa? No minä sitten tietenkin ajattelin niin, että otan kyllä joulupukin tässä sitten niin kuin kanssani rekiajelulle. Mä pidän näin, koska mä pelkään, että mä putun. Niinhän siinä sitten kävi, että se kupsahti kumoon koko kelkka. Apua! Ei! Nyt putoaa kaikki. Apua! Ei oo todellista! Ei oo totta! No niin, tämmöistä sattuu, kun lähtee pukin matkaan. Mitäs tuumasit joulupukin raidista? Olipas menoa. Nyt niin meillä on seuraavana ohjelmassa se, että kun meidän pitäisi tehdä se semmoinen niin sanottu joulupostikortti. Oletko vähän apina? Niin aletaan tekemään sillä lailla, että mä otin noita meidän joulukoristeita mukaan, niin ruvetaan somistaa tohon vähän semmoista jouluista tunnelmaa. Tää menee nyt taas siihen, että minä teen täällä hommat ja te touhutte jotain muuta. Hei, katso nyt, kun se osuu kohta tohon lampuun. No niin. Pojat! No. Auttakaa! Auta sinä nyt! No kun sä itse aloit siinä. No nyt se menee vaan enemmän paskaksi. Voi jumalauta suka. Ette kyllä niin hyödyttömiä. Kuunnelkaas, mitä mä oikeesti sanon. lähden kohta, kun te kaikki hössäätte jotain. Toi on vittustu. Mä näen, mä en oo sokea, mut toi on nyt niinku
muutenkin. Tää on aivan päin persettä. Ei se oo mitään päin Ja sitä paitsi toi on niinku... Ei jumalauta, nyt mä kyllä säädän tota korkeaa. Anna olla. Noniin, perhana. Vittu mä vedän sua turpaan. Mä vedän sua turpaan. Noniin, sitten alamme siirtää sohvaa. Pojat. Kun olisi tullut ne tonttulakit päähän, se olisi kyllä sopinut meille kahdalle erityisesti hyvin, kun etenkin minä tässä on kyllä semmonen saatanan puutarhatonttu, että ei mitään rajaa, mutta siis... Onks toi joulupukki? Saunatonttu. Saunatimo. Se on Z-versio joulupukista, eli pakkasukka. Joo. Ai, että ei saa laulaa tässä ajassa, että ihmisiä ripustettuna ompi kuusenoksilla. No ei mielellään. No eihän niitä nyt ole kuusenoksilla siellä ripustettu. No ei me tiedetä kuule missä oksassa ne kiikkuu. Ottakaa nyt, tossa on esimerkiksi noi köynnökset. Käännökset, joo. Mikkoset! Joo. Skarppia, me tehdään tää yhdessä. No voi perkele sen. Tiiminä. Sieltä irtosi jo yksi. Kyllä miehelläkin voi olla käsilaukku. Voi olla. Älä yhtään alas siinä. Sillä voi olla vaikka 2 käsilaukku, mutta hei, nyt! Joo. Mut mihin sä kelasit tällaisen tunkeen? Poliisi! Täällä on ahdistelija. Missä vaiheessa susta on tommonen neiti? Mitä sä sanot? Niin, että missä vaiheessa sussa on tommonen neiti? Sanoit sä mua neidiksi? Nyt sä lähet. Eikä me nyt voida keskustella. Sä lähet mun mukaan, Jarmo. Te voisitte ottaa jotain kantaa tähän. No kun mä en ymmärrä, mitä sä haluut kun mä mietin just sitä, että mitä pitäisi, että mikä olisi niinku... Siis mun mielestä tää on ihan fine. Silleen Mikkosten perheen joulukortti. Hyvää joulua kaikille saameksi, saatana. Siis miksi meidän edessä pitäisi olla jotain? Siksi, että meistä näkyisi mahdollisimman vähän, niin Hei, tästä olisi jotain. mä oon ainakin tyytyväinen mun kroppaan tällaisena kuin mä oon. Ja mun mielestä kenenkään ei pitäisi arvostella kenenkään kroppaa. Ja tästä tulee sitten joulukortti. Ja mikä siinä nyt on, kaikki nämä tyynyt, mitkä mä tänne niinku laitoin. No, eihän sillä ole mitään seksuaalista merkitystä, miten ne Ei tyynyt sillä on. varmaan seksuaalista merkitystä olekaan, mutta tässä ei olekaan seksistä kyse, kun Jeesus syntyi ihan neitsellisesti. Simsalabim, siittiö sinussa on in. Vuoden vaan joulun Nyt! Noniin, hymyä huuleen. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Taas soi kirkkaana kuoro, on valkeuden vuoro ja juhlava maa. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Jouluyö, tähtien vyö kimaltaa. Juhlaystävien, lämpöläheisien meille sen muistuttaa. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Hankin syttyy sen loiste, ei milloinkaan toisten niin säihkyen hohtaa ne voi. Soittaa sydämen kieltä maan ihmisten mieltä, kun koskettaa sielussa soi. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Henki rauhaa sen piiri, kun ilmoille kiiri oi juhlava maa. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Hankiin syttyy sen loiste, ei milloinkaan toiste, niin säihtyen hohtaa ne voi. Soittaa sydämen kieltä maan ihmisten mieltä, kun koskettaa sielussa soi. Vuoden vaan joulua saan odottaa. Henki rauhaa sen piiri, kun ilmoille kiiri on juhlava maa. Vuoden vaan joulua saan, vuoden vaan joulua saan, vuoden vaan joulua saan odottaa.
Tällaisia ovat Mikkoset. Kaikki eivät ole ehkä heidän kanssaan aina samaa mieltä, mutta heitä on hyvä kuunnella. Silloin meille kaikille syntyy jokin mielipide. Mikkoset ovat meille tärkeitä.